Terve. Olen Timo Katajamaa, Identity Compass-konsultti. Haluaisitko saada tietää, mikä saa ihmisen toimimaan niin kuin hän toimii ja puhumaan niin kuin hän puhuu? Me kaikki olemme oppineet tapoja puhua ja toimia. Ne ovat meidän yksilöllisiä omia keinojamme onnistua työssämme, tuottaa arvoa ja saada itseltämme ja haluamiltamme ihmisiltä hyväksyntää ja arvostusta. Tuota puhetta ja toimintaa ohjaa suurelta osin tiedostamattomalla tasolla oleva ajattelu. Psykologi tohtori Darren Stevens on väitöskirjassaan nimennyt nämä ajattelua ja toimintaa suoraan ohjaavat rakenteet kognitiivisiksi intentioiksi. Identity Compass taas on nykyaikainen tutkimuksiin perustuva menetelmä, joka tunnistaa ja tekee näkyväksi jokaisen yksilölliset kognitiiviset intentiot, siis henkilökohtaiset oletusasetukset, joilla pyrimme onnistumaan työssämme, olemaan hyviä, hyödyllisiä ja arvostettuja ja työssä ja myös elämässä yleensä. Identity Compass tunnistaa myös, kuinka joustavaa on tai suoraviivasta on kunkin ajattelu ja toiminta. Ja kuinka tietoinen kukin on omista kognitiivisista intentioistaan sekä millä organisaatiotasolla kukin on parhaimmillaan. Profiili antaa tästä suoraan tunnusluvun. Mitä enemmän kunkin työ mahdollistaa toimimisen omien opittujen tapojen mukaisesti, sitä parempaa on työtyytyväisyys ja työmotivaatio. Identity Compass-profiili tekee myös tämän graafisesti näkyväksi. Menetelmä mittaa lisäksi sitoutumisen laatua ja voimakkuutta sekä niistä johtuvaa tuottavuutta sekä myös stressitasoa. Identity Compass on erilainen kuin perinteiset psykologiset persoonallisuustestit. Se ei luokittele ihmisiä persoonallisuuksien mukaan eri tyyppeihin, vaan tuottaa jokaiselle oman henkilökohtaisen profiilin. Tässä vähän muutamia ominaisuuksia, jotka syntyvät tiettyjen kognitiivisten intentioiden yhdistelminä. Esimerkiksi burnout-herkkyys on yksi, luovuus, arvaamattomuus, yksilöllinen menestysstrategia, hankalan ihmisen piirteet tunnistetaan, kiusaamisen taipuvaisuuden johtamisominaisuudet, vuorovaikutustaidot, yhteistyötaidot, esimies- ja alaistaidot sekä myös narsistisesti käyttäytyvän tunnusmerkit. Miksi tämä on hyödyllistä? No, ainakin se lisää ennustettavuutta noissa henkilövalinnoissa, olkoon ne sisäisiä tai ulkoisia henkilövalintoja, vaikka rekrytoinneissa. Se tukee johtajuuden, työtyytyväisyyden, sitoutumisen, tuottavuuden kehittämisessä. Se helpottaa coaching, valmennus- ja terapeuttisissa muutosprosesseissa. Olen käyttänyt tuota verratonta menetelmää menestyksellä jo vuodesta 2007 ja yli 2000 profiilin kokemuksella puhun. Nyt olen alkanut kouluttamaan ja lisensoimaan ammattilaisia käyttämään Identity Compass-työkalua itsenäisesti. Katso seuraavat suomenkieliset koulutukset tuolta www.identitycompass.com-sivulta. Heipä hei ja toivottavasti tapaamme tavalla tai toisella pian.